pohdiskeli ja hyvin tyytyväinen ja istuskeli alkuun paljon ja tarkasteli maailmanmenoa. Hyvin semmoinen nauravainen ja tyytyväinen poika ollut aina. Silvia aloitteli silloin kanssa. Sanni, Silvia ja Joona ja Tonikin varmaan oli vielä samaan aikaan tuolla kultakaloilla. Silvia on ollut hyvin tämmöinen avulias ja reipas ja omatoiminen tyttö pienestä asti. Hän edelleen tykkää hoitaa noita pienempiä, mutta hän hoiti jo pieniä siellä ollessaan tuolla kultakaloissa. Että se on ollut hänelle hyvin semmoinen luontainen juttu ja nyt pääsee sitten hoitamaan omaa siskoa tai veljeä vielä tämän vuoden aikana. Ja Sanni onkin ollut minun oma hoidettava tuolta kultakaloista. Ja Sanni on kyllä tuolla häikäisivillä jutuillaan ja tarinoillaan kyllä monet mukavat hetket jakanut minun kanssa. Ja hän on ollut hyvin kanssa omatoiminen ja reipas tyttö. Mulla on semmoinen kuva mielessä siitä, kun Sanni on semmoinen varmaan parivuotias suurin piirtein, niin hänellä oli hirveä halu oppia pukemaan itse ja hän nyhtäsi vetoketjua kiinni ja siihen ei lähellekään saanut mennä. Se oli aina, ei kun minä itse. Ja sitä harjoiteltiin niin pitkään, että se onnistui ja ulos mentiin vasta sitten, kun oli itse saanut se vetoketju laitettua. Toni on myöskin ollut minun oma hoidettava tuolta pienten puolelta asti. Ja Toni on ollut hyvin tämmöinen leikkiväinen lapsi, että vaikka alkuun harjoiteltiin suomen kieltä, niin se ei ole estänyt Tonia silti aina pääsemästä leikkeihin mukaan ja leikkimässä. Hänellä on ihan mielettömät leikit ollut koko ajan ja eilen tätä hyvästelyä vähän Tonin kanssa jo niin tehtiin. Toni kysyikin, että mihin minä olen menossa, että en minä vielä ole menossa mihinkään. Ja hän mietti sitä esikouluun lähtemistä kovasti, että miten me sitten nähdään. Ja Toni itse keksi, että no sillä tavalla tulee meille kylään. Joo. Meille kylään. Ja sitten sovittiin, että no täytyy tulla joku kerta käymään kylässä. Ja Aaron on meidän uusin eskarilainen, hirveän reipas poika, tuli ihan vieraasta maasta ja on harjoitellut kovasti suomen kieltä ja saanut paljon ihania kavereita ja oppinut hurjan paljon tässä jo näiden tämän vuoden kuukausien aikana. Ihan uskomattoman reipas ja rohkea nuorukainen olet kyllä. Tosi ihanat lapset on meitä lähdössä tuonne esikouluun. On ollut ilo käydä puhumassa tuolla eskariopettajien kanssa ja kertoo, miten ihania eskarilaisia meillä on täältä tulossa. Niin, teillä oli tänään se päivä. Mutta nyt, etten puhu liikaa, niin otetaan sieltä ensimmäinen kukkanen. Täällä olisi Joona sinulle kortti ja kukkanen. Graduation pala. Voit mennä vaikka siihen jonoon. Varo Joona sitä kukkaa pidä. Ole hyvä, kyllä hakemaan kukkaneen. Saanko antaa vielä Ulung.
yhteiset aplodit meidän esimerkiksi. Sitten varmaan valokuvien jälkeen niin voidaan ryhtyä siihen. Joona! Joona! Sä saat sitten kaskusana teskarille. Siellä on tosiaan kuumana, voitte ensimmäisenä käydä piipailemaan. Minä kukkaan vaikka silleen.